se mun kiesistäkin näkyy, mä puristelen rattiin. Niin mulla on näytöpaikka, koko ajan hana vaikka vasta tulee viekaista. Ei oo vaara jäädä jälkeen, ota vauhti pari markka. Nyt sun kanne olla tarkka, ketä tuli taas tää vaihdan isompaa painetta. Ja jos ne loppu kesken painan isoa painetta. Pullos tossi jamen edellä, mulla on valoja näyttö suuria määriä. Hummiruori liikkuu polta kummiin, huuta kova duppi, supit hakka kummipala. Kevoimat nousee luida aurinkoon, mun auton kulta ei mua kiinni, 100 kuka lupa. Tää kiintyy pari sekas, pari eka sattu rallis, konseptaalis kadun väisty taavis, ettei satu jaku. Mä lähden kisaan, mä menen kisas vittu luja ja sun kissa istuu vieressä, eli hilaa, siis muualla mä oon hurja pää ja mä tuun luja tänään läpi, mä oon kuski susta tus.